Hello, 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 hyvät naiset ja herrat. Tervetuloa taas mukaan tähän ihanaan kidutussimulaattoriin. Ja tänään me varmaan pikkusen katsotaan tota satsumaa. Toki me voitais käydä puut myymässä nyt heti aamusta. Vaikka lauantai, niin me ehkä kerättäisiin rallien lähtöön niin käymään myymässä ne. Tehäskin niin, saadaan vähän rahaa. Ja saadaan se äijä sitten vähän aikaisemmin taas soittamaan. Se tossa soitteli, kun mä työntelin satsumaa tonne talliin, niin kyllähän nyt aloitetaan muuten sillä vaan, että käydään myymään ne puut. Sitten, katsotaan vähän tota satsuman kuntoa. Kerkee noi akukki vähän lataan tossa, kun käydään muualla. Täällähän se täyskuorma jo odottaakin meitä. Eipä tässä nyt kauaa me, kun tän käy viemässä. Tästä taajetti. Tosta. Vipersit. Joo. Näin kai sitä ajetti. Joo, kaasukin löyty. Vaihteet löyty. Käsijarru vielä, niin päästään matkaan. Tehdään tää puitten myynti tähän väliin, niin on sitten pois alta sekin ja päästään satsumaan keskittyy vähän enemmän. Mä en tiedä saadaanko sitä käyntiin, mutta voidaan me pistää siihen noita koriosia kiinni, jos ei muuta. Ja me nyt rahaa tarvitaan kuitenkin, meidän pitää kyllä käyttää sen fleetarilla oikastavana. Ja Winterbaresta mä luin nyt sen verran, että mä sain mut hyvin epäileväksi siitä, että kerkeekö se koko peli edes tänä vuonna tuleen. Ehkä ensi kesäksi. Siellä oli jotain vielä autoja tekemättä sun muuta, niin tota, ne vie aina sen verran aikaa, etten kyllä usko, että se kerkee täksi vuodeksi tuleen enää. Mikä on sääli sinänsä, mutta eiköhän me nyt jatketa silti vielä tätä Summer Caria. Tulee Winter Caria sit kun tulee. Eikä sitä nyt voi oikein pelin kehittäjäkään syyttää, jos se yksin tekee sitä tai lähes yksin ja sivuhommana, niin tota, vaikea syyttää kyllä, ettei ole vieläkään valmis, mutta onhan se sen arvosta sit, kun se taas tulee. Mä samalla tarkistin, kun mä satsumaa teleporttasin, niin meidän auton säädöt on kyllä ihan kondiksessa. Ajoitus on kunnossa. Ilmabensa suhde on kunnossa. Joten kyllä se periaatteessa pitäisi startata, jos siihen on vaan akku. En tiedä, mikä sitä nyt vaivaa. Niistä se ei ainakaan ole kiinni. Mutta jos ei se nyt sitten ota käynnistyäkseen taaskaan, sit kun me nyt saadaan siihen akku ensinnäkin, niin sitten täytyy alkaa vaihtaa siihen osaa. Tulppaa. Varmaan nyt kannen tiivisteet voisi samalla vaihtaa, jos sitä nyt alkaa tekee ja sen semmoista. Mutta toivotaan, että se nyt lähtisi käyntiin. Musta on jotenkin huvittavaa, että mä teen niin hitosti töitä sen eteen, että mä saan sen katsastettua ja nyt se ei ole edes ajokunnossa ollut katsastuksen jälkeen. Syö vähän miestä kieltämättä. Tässä olisi kuule ukko puita sulle taas. Siin on vähän vaavan palakkaa. Ostot kalia ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää. Ja voi tehdä varmaan lisääkin tarvihen näitä, niin voit jaksa tehdä sillä rahalla ja makkaralla. Niin. No kuule, kyllä nää menee nää rahat satsuman romuun. Aivan täysi. Ja sitten nopeesti koti on, kun ne autot alkaa pärjään tossa enemmänkin. Ai ei perkule. Ei. Ei oo totta. Olokaa te nyt hiljaa edes. Ei oo todellista jätkät. Ei tää voi olla totta.
Voisiko nyt joku joskus mennä on niinku suunniteltu? Mulla on semmonen kutina, että tää nyt pois. Jes! Kääntyhän se. Traileri jää kyllä toho. Se on ihan varma. Mä en sitä nyt alan nosteleen siitä. Sen enempää. Tai jos saadaan nyt tää ees kotio täältä, niin sehän on puoli voitto. No niin, hyvä. Alkoi jo veri kiehumaan siihen malliin, että... Uhuh. Olkoon se traileri nyt siellä sitten. Ei oo minun huolenaiheeni. Jaaai! Aletaas kattoo vähän sitä satsumaa sitten. Ai jaaai, kun me lähdettiin etelään. Juu! Niin tossa ois toi uus vauhtipyöräkin. Mä en tiedä, että haluanko mä nyt sitä enempää alkaa laittaa sitä ennen kuin me saadaan tää käyntiin. Jos emme saada tätä käyntiin, niin mehän voitais... Samalla vaihtaa se, kun jos me aletaan niinku osia vaihteleen enemmänkin tonne. Kai toi nyt lataa sitä. Ja mitäs me nyt voitais tähän pistää sitten kiinni? Niin mulla on tää uusi etuspoikka. Tän nyt vois siihen heittää kiinni. Jos tämä suostuu siihen menemään. Nui. On se kyllä niin rutussa. Voitais kyllä vaihtaa toi putki ja pakosarja itse asiassa. Ja meillä nyt siihenkin on olemassa nuo. Niin otetaas niin irti sieltä, katsotaas mitä koko ne on. Kasee ja väittää. Kaseja. No ei nämä kyllä ole kaseja. Nämä on... Aha, ukkostaakin pirulauta. Eivät nuo kyllä ole kaseja. No kai se on mentävä vanhanaikaisesti. Oliko se 7, minkä mä otin siitä? On. Totta kai. Nui, se lähti sieltä kuin itsestä. Tuo tilalle. Mä pitää varmaan seuraavaan leimaan sitten pistää kaikki takas. Jos tätä pitää uudestaan katsastaa, ne. Mä pitää varmaan kaikki vaihtaa sitten, mutta... Se nyt on sen ajan huolen aihe sitten. Juu, sitten putken kimppu. No tuohan se on, onne. Lähtihän se. No ne voi olla vaikka täällä montussakin sen aikaa. Sitten tämä paha poika, kun saadaan sinne vielä jotenkin survottua, niin... Oi Jyväskylän rallekin jopia. Kuka meinaa mennä? Minä menen ainakin. Mä menen ainakin johonkin pätkälle. Se on aivan varma. Mä muistan kuinka ärsyttävä tää oli laittaa tää pakoputki. Oiskaan se helpompi tuolta puolelta. Siinä. Joo, on se jostain syystä helpompi tuolta pistää. Täältä alhaalta. On pakosarja kiinni, pakoputki kiinni. Muuta ei kai nyt sitten alle tuukaan. No pistetään änkkä sille vielä. Niin. Onhan se kiva lisätä änkkäkin. Se ruuvio. Uala. Noi. Nyt on änkkä kiinni.
Nyt me ei tarvittaisi kuin akku. Jos joku akku sovastuisi ole. No täällähän jysisee. Pitäisikään mun ottaa ja... sulakkeita vaikka. Menikö meiltä sähkö? Oli meillä sähkö pois hetken aikaa. Ei nyt vaan sattuisi mitään. Missään meidän palosammutina. Kyllä semmonenkin pitäisi meidän olla. En mä tiedä, voiko tää talo palaa ukkosella, mutta... musta tuntuu, että olisi parempi... ainakin varun vuoksi pitää semmonen... lähettyvillä. Meillä on kun kaljaa täälläkin. Ja tää on puhelin irti seinästä ja... sivu helemaa voitais pistää, kumpi puoli tää oli. Oikea puoli. No. Kaaria ei kyllä pistetä vielä ennen kuin on saatu suoristettua. Noi. Me pistetään tää konepelti siihen. Mut tota. Katsotaan nyt ensin saada se käyntiin. Tää ei oo kyllä ladannut yhtään tätä. Tää nyt kuollu se akku. Meillähän on kiljuakin täällä. Ja meillä on päniköitä tarpeeksi kyllä. Niitäkin pitäis hakea. No juodaas tosta pänikkä. Moi. Juodaan tässä juomisen välissä, niin ei tuu jano kun juo mehua. Etellään noi pänikät vaan tonne, niin se on ensi kerraks hommaa. Itse asiassa pänikät tänne valmiiksi, niin ei siitä tu ongelmia. Noi nyt pitäis riittää varmaankin siihen yhteen satsiin jo. Tulee kusekki housuun, kun juo vettä. Ei kun mehua niin paljon. Nyt ei kyllä puuttu enää kuin se akku, mutta kun ei oo akkua, niin ei oo akkua. Turha siihen on vielä enempää pistää kiinni. Tehdään sitä bitch tänne. Älä nyt möyhää tolla lailla. Ei, en mä nyt oikein keksi, ei me pystytä mitään muuta tekemään. Se on nyt tehtynä niin pitkälle, kun me näillä vehkeillä saadaan tehtyä. Akku. Ja fleetarille. Sieltä renkaat. That's it. Jos se lähtee käyntiin akun jälkeen, mutta joka tapauksessa muistakaa tykätä videosta. Muista tilata, jos olet uusi täällä ja haluat nähdä, mihin tämä sarja vielä johtaakaan. Ja vaikka et haluaiskaan, niin tähän on ihan hauska peli seurata muutenkin, joten muista tilata. Ja toivottavasti teillä on mukava viikonloppu. Se on moro.